mä oon Eino Väinön Eino. Vitutus. Mietitään sitä. Vitutus on semmoinen alkukantainen tunne. Se on vahva tunne ja kaikki meistä tietää miltä se tuntuu. Kaikki vituttaa joskus. Ja mua tässä viime aikoina vituttanut aika paljon. Johtuu varmaan tästä tämmöisestä tilanteesta, missä mä oon ollut. Että tää, niin kuin aikaisemminkin on varmaan videolla sanonut, niin toisten nurkissa pyöriminen vähän niin kuin sillä lailla rupeaa sylettää. Ja sitten mä rupesin vähän niin kuin pohtimaan tätä vitutusta. Mikä siinä onkin? Onkin, kun se yllättävän usein tulee niin kuin päälle. Hyvä esimerkki on itse asiassa semmonen, että se tolin ihan vähän aikaa sitten, niin olin kävelemässä juna-asemalle ja sitten taksikuski meinas ajaa mun päältä. Et mä olin suojatiellä ja sit sieltä tuli ihan niinku raivokkaasti ylinopeutta taksi, silleen muutama sentti mun päästä. Ennen kuin mä tajusin mitään, niin mä olin sentterit pystyssä tälleen. Näytin sille taksikuskille niinku junttia ja se tuntui tosi tyhmältä. Mä seisoin kesken sitä suojatietä käsi ojossa ja ihmiset tuijotti mua. Ja mä muutenkin, mulla oli kuuma, niin mua vitutti. Ja mulla oli kiire ja mua vitutti. Ja sit mun menisin kuolla, niin mua vitutti vielä vähän lisää. Sit mä rupes hävettään, että mä näet just jollekin tuntemattomalle tyypille keskariin. Se teki virheen, ei se yrittänyt ajaa mun päälle, mutta kylpäs korpeamaan. Ja hetken mä sinne häpeilin ja mä olin silleen, että vitut. Ja pistin luurin päähän ja mulla oli luurin päässä. Mulla soi siis John Butler-trio musaa siellä. Mä olin silleen, että tää on ihan liian ilosta musaa nyt tämmöseen korpeamiseen, niin ei mitään sellaisia äkkiä panteraa päälle. Ja sitten Redneck-meiningissä tällainen potkin kiviä ja oli jotenkin ihan vitun vittuuntunut kaikesta. Ja niin anarkistana kävelin sitten juna-asemalle ja sitten mä istuin juna ja siinä päästin höyryä. Ja yhtäkkiä mua ärsytti kaikki. Mua rupesi ärsyttää asiat niin kuin jostain viikkojen takaa. Jotain pieniä juttuja, sellaisia niin kuin ihan naurattu jotain keskusteluita ja sitten rupesi ylianalysoimaan niitä. Joku oli sanonut jotain, niin mitähän sekin sillä tarkoitti. Ja sitä, että kun joku lipun tarkastaja ei mene ohi, niin sittenkin katsoi silloin, että vittu mikä pelle ja kaikki oli niin kuin huonosti. Ja se on huvittavaa, mitä se laukaisee tolla tavalla, mutta se on ihan tervettä. Se on ihan hyvä, että välillä saa niin kuin päästellä niin kuin höyryjä. Ja mä olen ylipäätään semmoinen, että mä musiikilla aina boostaan kaikkia fiiliksiä, niin totta kai niin kuin Pantera tai Slipknot tai joku muu tommonen niin kuin vähän äkäisempi kama, niin helpottaa siihen semmoiseen niin kuin omaan syletykseen aika hyvin. Nyt täytyy välihuomautuksena sanoa tähän väliin, että jengi aina puhuu siitä, että luonnonvalo on niin kuin paras kuva tai että se on hyvä. Mut vitut. Äsken oli hyvä auringonvalo, nyt yhtäkkiä se meni niin kuin pilveen, oli pakko laittaa noin valot päälle, kyllä vituttaa. Mut toimii tässä kyseisessä viitekehyksessä niin kuin ihan hyvin. Mä voin enää muistaa, mitä mä olin äsken sanomassa. Niin. Ehkä niin kuin se, että pitää muistaa se, että välillä on ihan hyvä, että vituttaa ja saa vituttaa. Koska se puhdistaa sitä omaa oloa ja monesti sitten kun se vitutus lähtee liikkeelle siitä, että sä vaikka potkaset sun varpaa johonkin kulmaan, niin kyllä pistää niin kuin vastakarvaa ja sen jälkeen lähtee se ärsyntyminen päälle. Sitten kun sitä rauhoittuu, niin sitä ymmärtää helposti, että kuinka naurettavaa sitä asiasta sitä taas niin kuin lähti ihan lapasesta noihin fiilikset. Vittuuntuminen on ehkä semmoinen hyvä tapa myös oppia tuntemaan itseensä vähän paremmin. Ja sitten siinä itseensä kehittämisessä tosi tärkeä niin kuin prosessin osa. Ja teini-ikäisenä, niin silloinhan ihmisiin muutenkin kaikki järjestää koko aika. Et silloin kun mä olin teiniässä, niin kyllä muakin vitutti kaikki. Ja mä olin tosi vihane ja ärtynyt koko ajan kaikesta. Aika mulla oli asiat niin kuin oikeastaan aika hyvin. Mulla oli himas asiat silloin niin kuin kodiksessa. Ja tollain noin, mutta se kuuluu siihen aikaan silloin, että asiat niinku ärsyttää. Ja jotenkin sit kun sä rupeat niinku ite ajattelee juttuja sun omilla aivoilla, sä tajuut, että on muitakin keloja kuin ne mitä sun vanhemmat esimerkiksi sulle sanoo, niin sit tulee se kapina. Sit tulee tää perinteinen juttu, että kaverit kasvattaa, mikä on ihan totta. Mulla vaikutti hirveästi se, että mä olin jotenkin samanhenkisten ihmisten ympäröimänä. Tänä päivänä se on ehkä melkein niin, että some kasvattaa, mikä on vähän huolestuttavaa, mutta ei se ei nyt kuulu tähän. Mutta silloin, kun tosiaan rupeaa vähän ymmärtää asioista jotakin, niin pikkuhiljaa tajuu siinä, että maailma on aika paska mesta. Tai silleen, että tämä on aika kurja paikka. Ja sitten se niin kuin vyöryy silloin niin kuin päälle, että kaikki tuntuu ihan perseeltä. Ja
sitä ajattelee, että kaikkialla on vain nälähätä ja sotaa ja kuolemaa ja tulvia ja järkyttäviä valtioiden lainoja ja tota noin, niin massa niin kuin ylikansottumista ja kaikkea semmoista. Ja sitten näkee sen, että maailma on käytännössä vain se yläasteen välitunti, mutta sillä on niin kuin globaalilla tasolla ja 10 kertaa hirveämpänä. Kyllähän sen väkisinkin tämmöisen pienen lenkkeilijän pistää vähän niinku tonne maanrakoon. Mutta tota noin, niin sitten siitä pääsee pikkuhiljaa yli. Silleen sit sitä rupeaa taas näkemään, niinku, että onhan tämä maailmassa kaikkea niinku hyvääkin ja kauniitakin asioita. Ja kaikki on vaan semmoista kurjaa ja niinku vituttavaa touhua. Ja silloin kun itse asiassa kun lähtee tuo tämmönen niinku ärsyntyminen päälle, et niinku naksahtaa ja pitää kuulla panteraa. Niin tota noin, niin siinä kohtaa friendit on aika hyvä apu. Sillain, että sit ne niinku monesti tulee ja kertoo, että nämä asiat ihan noin on ja onnistuu vähän niin kuin oikaisemaan niin kuin niitä juttuja, mitä ne semmoiset ärtyneet fiilikset tuolla päässä saa aikaiseksi. Toisinaista vaan toivoo, että silloin kun tulee ne ärtymisen fiilikset päälle, että silloin niin kuin, että ei olisi ketään läheisiä ihmisiä siinä niin kuin läheisyydessä, koska sitten helposti sitä niin kuin purkaa niille sitä ja sanoo niille tyhmiä asioita siinä omassa hiiltymyksessään, mutta kyllä nekin yleensä ihan ymmärtäväisiä on, koska ihmisiä nekin on ja samalla tavalla niinkin välillä ärsyttää ja itsekin joutuu ottaa vastaan välillä sitä niiden tota noin, kiukkua ja sylkemistä. Ja vaikka mua tälleen välillä niin kuin ärsyttää, niin, tota noin, niin mä en kuitenkaan halua olla semmonen, että mä jotenkin olisin koko ajan jostain ärsiintynyt ja vittuuntunut, mutta jotkut ihmiset on vähän tuntuu olemaan semmosia, että ne niinku jää semmoselle niinku zonelle, että ne on niinku kärttyisiä ja vittuuntuneita hautaan saakka. Että niitä niinku koko ajan joku vähän vastakarvaa hieroo. Mutta tota noin, niin mä tiedän, mun omat huonot puolet on niinku se, että mulla on lyhyt pinna ja mä helposti niinku ärryn asioista ja kaikkea semmoista. Ja mulla on pään sisällähän mulla on semmonen niinku tota noin, niin unelmakuva jotenkin itsestäni, semmoinen tosi positiivinen tyyppi, joka aina niin kuin osaa ottaa vastaan kaikki nämä tämmöiset huonot kiutut. Mutta sitten aina kun tuntuu sitä, että tulee niin kuin saanko kaupalla väärästä päästä niskaan, niin sitten helposti se unohtuu. Ja tietenkin vaikka mulla on tämmöinen unelmakuva semmoista positiivisesta einosta, niin ei se tarkoita sitä, että tai mä en saa liikaa jotenkaan antaa semmoisen unelmakuva vaikuttaa siihen, millä tavalla toimin, mitä mä teen. Koska sitten helposti yhtäkkiä sitä ei enää jotenkin oma itsensä laisinkaan. Ja sekään ei niin kuin ole hyvä juttu. Semmosta niin kuin kehitystä voi tehdä, semmoista tietoista parantamista siihen, että yrittää ottaa asioita vähän niin kuin easy, vähän niin kuin rennommin. Nythän mä oon aika pahasti lipsunut tässä viime aikoina, kun on niin monet asiat ärsyttänyt, mutta yritän myös oppia olemaan armollisempi itselleni. Ja muille etenkin näissä asioissa. Mutta tämmönen nopea summaus, eli jos ärsyttää, antaa ärsyttää, se on välillä hyvä. Joissain tilanteissa tietysti täytyy vähän nieleskellä siitä niin kuin pientä pelisilmää sen niin kuin tilanteen mukaan, että onko nyt hyvä aika hiiltyä ja onko nyt hyvä aika rypeä omassa vitutuksessa ja paskassa. Mutta toisinaan se on ihan hyvä, se puhdistaa, sitä kautta oppii ymmärtää niitä vähän paremmin. Ja musiikki on henkilökohtaisesti hyvä työkalu, ehkä se toimii teillekin. Ja pistäkää tuohon alle, että mikä teitä vituttaa. Niin voidaan sitten vaikka porukassa silleen kollektiivisesti vittuuntua siitä jo. Ja yhdessä ärhennellä. Tai ei tehdä sillä tavalla, mutta eikö se helpottaa, jos kerrotte, että mikä teitä nappaa. Matka jatkuu, näin nää menee kentällä. Parkkis! Pum.